Tänään me kierrätetään vähän jigejä, eli jokaisella, joka kalastaa vähän enemmän, kertyy hajonneita jigejä. On kaikenlaisia jikin pätkiä. Sitten jos on jostakin jikistä leikattu vähän, jää tämmöisiä ylimääräisiä palasia. Sitten siellä on pätkää. Tuossa on tommonen jiki, mitä ei ole tullut käytettyä. Se laitetaan sinne. Siinä on pyrstö. Siinäkin on pyrstö. Pyrstö. Sitten on tommonen jiki, miltä on katkenut pyrstö. Näitä kertyy tosi paljon. Ne kannattaa aina kerätä talteen. Ja sitten on tommoista silippua. Monenlaista. Tuossa on kanssa pätkä jostakin pyrstöstä. Laitetaan kaikki samaan lasipurkkiin. Ja laitetaan tuonne mikroon. Annetaan aikaa, ehkä sinne minuutti, vähän sekoitetaan, taas minuutti sekoitetaan. Olisiko se semmonen 5 minuuttia, sekoitellaan välillä ja saadaan nämä sulateltua, tehdä niistä uusi jiki. Mä kaivan tuolta ämpäristä vielä muutaman jämän, mitä täällä on. Tuossa on joku oma harjoituskappale, pistetään sekin tuonne. Siinä on kans. Varmaan muovilaadut on takavuosina ollut erilaisia. Mullakin on jotenkin joku vanha rasia, mihin laittaa ihan nykyajan jigin, niin se sulaa semmoinen kuvio siihen muovin. Eli ne on parantunut muovilaadut ja ne ei ole enää niin pahoja reagoimaan mitä aikaisemmin. Tuossa on ihan hyvän näköinen, ei pistä tuota. Siinä on tavaraa tarpeeksi. Lyönään tuonne mikroon ja katsotaan sitten tuo muotti. Pistää nyt se minuutti ensin ja sitten sekoitetaan välillä. Tämmönen metallitikku on hyvä sekoittamiseen. Siitä ei tartu mitään ylimääräistä ja se on helppo puhistaa sitten lopuksi. Muottina mä käytän tämmöstä omasta mallista tehtyä muottia. Tää on tehty pakkelin, eli ihan perus pakkelimuotti. Jos sä haluat katsoa videon, miten tämmönen tehdään, niin katso tosta. Siellä on ohjeet pakkelimuotin tekoon. Ja tämän tekeminen nyt on aivan samanlainen projekti kuin kaikkien muidenkin. Malli on tehty puusta ja ainut hankaluus saattaa olla tuo pyrstö, jos sinne jää tommonen kolo, miten sieltä saa kaivettua ne puut, sen puun pois. Siinä on semmonen ratkaisu, että tekee tämän pyrstön, jos on pyöreän mallinen, tekee sen sillä tavalla, että nyt kun tämä muotti on kaksiosainen, niin se on yhtä paljon molemmilla puolilla tavallaan tuo ympyrä, niin silloin sen saa helposti vietyä pois sieltä. Tässä on ajatus semmonen, että se laitetaan muotti kiinni ja se pursutetaan tosta sinne sisälle tämmöisellä ruutalla. Se passaa siihen ja sitten siitä painetaan ainekset tuonne muottiin. Sekoitetaan tätä välillä. Ja kun otetaan mikrosta tuo purkki, niin käytetään hanskaa toisaan kädessä. Tämä alkaa lämpiämään. Täällä ei ole mitään sulamista vielä tapahtunut. Eli annetaan sitten aikaa nyt semmonen 1,5 minuuttia vaikka tässä välissä. Vähän lämmennyt vasta, mutta ei se ole sulanut vielä yhtään. Jos laitetaan kerralla 5 minuuttia, niin siinä voi käydä perinteiset. Eli siellä on keskellä semmonen, mikä ei ole sulanut yhtään, mutta reunoissa on semmoista sulanutta, mikä on jo kuplia, kiehuja, pallaa. Eli se on vähän pakko sekoitella välillä. Eli muottiin painetaan tämmöisellä ruutalla nuo aineet ja mun pitää vähän nyt muotoilla tää. Mä oon tätä työstänyt erikseen nyt tämän muotin rakennuksen jälkeen, joten se ei passa tuohon ihan suoraan. Poistan tuosta vähän näitä reunoja. Au! Ai sorbet tonne väliin. Nythän se menee tiivisti siihen. Se kilahti sieltä ja sekoitan taas uudestaan sitä. Nyt täällä on jikit jo vähän sulan. Nämä höyryt näissä nousee niin semmosia, että no varmaan parempiakin höyryjä. Tässä kun meillä on tilaa auki tuonne ylös asti, niin kyllä nousee sinne. Ja nyt jos alat enempi sulattelemaan ja teet enempi hommaa ja näin, niin kannattaa laittaa tuo maski päähän. Voit laittaa sinne kommenttiin nyt, että miksi ei maskia ole päässä. Tähän kun jää meillä tähän tikkuun tää ainetta, niin nyt kun se normaalisti jäähtyy, niin se lähtee ihan näin pois. Helppo puhdistaa sitä. Samalla se lähtee tuolta purkistakin. Nyt ei enää niin kauan anneta se olla siellä. Alkaa olla lämmintä. Tää vaikuttaa, että tää on ihan juokseva. Mä sanoisin, että tästä voidaan alkaa tekemään. Nyt jos haluaisin, niin sinne voisi laittaa vähän hilettä sekkaan. Ja sitten pursuttaa tuonne
Mut mennään ihan tällä mikä on. Tätä ei kannata sormille kaata. Se on lämmintä. Tuolta tulee jo ulostua, mutta painetaan vielä kunnolla. Nyt me tiedetään, että siellä varmasti on tavaraa, kun se kunnolla puskee tuolta toisesta päästä. Sitten tää loppu voidaan laskea tuonne kannu. Tuo kutistuu jähtyessään tuo aine. Sitä pitää kaataa tuommoinen nökäre tuohon päälle. Otellaan vielä hetken aikaa ennen kuin kosketaan tuohon. Tyhjennetään vaikka tämä sillä aikaa. Tuonne ei oikeastaan ikinä jää mitään tuonne sisälle. Ne on kaikki tähän tarttunut. Me voidaan tämän nykäistä tuonne liemeen oottelemaan. Kaikki pistetään tuonne ja tämä jää tänne reunalle, niin kannattaa se laskea tuonne. Silloin on samassa köntissä kaikki. Ja sitten jos haluaa vielä tehdä niin, että sulattaakin jotakin toista ainetta, niin tämä on helppo. Sitten kun tämä on kunnolla jäähty, niin tämä koko köntti, se voi ottaa tuolta pois. Eli täällä mulla on eri värejä. Jos mä haluan seuraavalla kerralla lähteä suoraan vihreitä tekemään, niin mulla on tämmönen löntti täällä, mistä voi suoraan sulattaa. Voitais katsoa tänne muottiin. Jos tästä tulee oikein rupinen jiki, sehän nyt ei kalan tuloa haittaa. Ja sen voi ratkaista sillä tavalla, että ottaa ihan sekoittelee pakkelit ja täyttää nuo kaikki kulot tuolta. Ihan hyvin mä oon saanut kallaa näillä, vaikka siinä on tommosia pieniä. Ja nehän voi ylimääräiset leikata pois. Näin se jikin kierrätys onnistuu, eli jos sulla hajoilee jikejä, niin sulattele ne. Tee puusta esimerkiksi malli, teet siitä muotin, kaatelet sinne aineet, niin niistä tulee oikein hyviä jikejä. Muotin teko onnistuu myös siten, että sä teet ihan yksi osa sen muotin, mistä kaajetaan yläpuolelta se aine, mutta silloin sä et voi tehdä puusta sitä välttämättä sitä mallia. Se on hankalaa kaivaa se palikka pois sieltä. Tämmönen kaksiosainen onnistuu aivan hyvin, vaikka malli olisi puuta. Mut palataan huomenna asiaan. En tiedä mitä huomenna tapahtuu tällä kanavalla, mutta katsotaan se sitten. Kiitoksia. Moi moi. Oikein hyvää joulua ja kireitä siimoja ensi vuodelle. Toivottavasti.